Emme jaksa. Jaksaa. Mitä vittua et jaksa? Keskisota, emme jaksa. Ei Surossakaan kysytä, että vittu jaksat sä. Jaksat sä kuolla? No en mä nyt jaksa kuolla. Muuttuu moottoriöljyä. Kierrokset pyörii omat moottoriöljyä. Täältä tulee hauki. Joka susta ei tykkää. Kuvaat se saatana. Kui paskaa toi on hei. Häh? Yritä nyt edes. Mut tää on paska. Mä nyt pelastaa se. Vittu pelastetaan sit saa. Parasta. Sun pitää pelastaa se. Se on tuolla. Ketään. Ei kun se on tuolla 10 minuutin päästä tuolla vedessä. Onko? On. Vittu. Olen... Ai sä meet sinne? Tää pelastaa. Niin. Vähän menee niinku aikaa silleen hukkaan. Se on lokki. No ei sit mitään. Onkohan mulla? Mä otan kaikki. Homma hoidettu.